Mä oon Mikko ja työskentelen komission maahanmuutto- ja sisäasioiden pääosastolla. Mun nimi on Anna ja mä oon Euroopan unionin neuvostossa kääntäjänä. Mä oon Meeri ja mä oon Euroopan komissiolla, naapuruspolitiikan ja laajentumisneuvotteluiden pääosastolla. Mä oon Juuse ja mä teen töitä kyberturvallisuuspolitiikan parissa. Tää on mulle hirveän rakas kaupunki. Tää on toisaalta pieni ja toisaalta sit taas niin suuri, että täällä on paljon tekemistä ja nähtävää ja koko ajan tapahtuu. Täällä ei tunnu siltä, että olisi ulkomaalainen. Mulla on tosi paljon työkavereita, joista mä en välttämättä edes tiedä, mistä he tulevat, koska ei sillä sinänsä ole väliä. Tänne oli aika helppo sopeutua. Täällä on tosi paljon ihmisiä, jotka on samassa tilanteessa. Mä tykkään tästä kaupungista tosi paljon. Heti alusta alkaen Brysseli on tuntunut tosi kotoisalta. Kaikki on lähellä, kaverit on lähellä, työpaikka on lähellä. Kaikkialle pääsee kävellen. 1,5 tunnissa Pariisiin, Lontooseen tai Amsterdamiin. Parasta täällä on se, että pääsee tekemään merkityksellistä työtä. Mulle on tosi tärkeää tehdä työtä, johon mä uskon ja jolla on mulle merkitystä. Ja myös se, että mä pääsen haastamaan itteeni. Ja mun työssä täällä mä koen, että nämä toteutuu tosi hyvin. Pääsee tekemään todella mielenkiintoisia ja vaihtelevia työtehtäviä. Saa työskennellä ihmisten kanssa, jotka tulee tosi erilaisista taustoista. Se, että saa olla mukana kehittämässä ja ylläpitämässä suomen kieltä, niin se on mulle kans kunnia-asia. EU on maailman mittakaavassa tärkeä toimija. Se edustaa niitä arvoja, joille suomalainenkin yhteiskunta on perustettu. Ihmisoikeudet ja ilmastonsuojelu on ollut mulle aina tosi tärkeitä asioita. On hienoa, että mä voin mun työssä vaikuttaa konkreettisesti näiden edistämiseen. Koen, että meidän työllä on suora vaikutus siihen, että miten Euroopassa asiat toimii. Ja koen myös, että me edistetään sitä yhteistä hyvää Euroopassa ja tässä maailmassa. Kaikille, jotka on kiinnostuneita yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta, kansainvälisistä asioista, Euroopasta, Euroopan tulevaisuudesta, voin lämpimästi suositella EU:ta työnantajana. Jos nuorena miettii, että mitä mä haluan tässä maailmassa saavuttaa, mikä on se tarkoitus, että minkä takia mä oon olemassa, niin mun mielestä tämä on hyvä projekti, jossa voi olla. EU:lla työskennellään kansainvälisen politiikan parissa, mutta poliitikkojen lisäksi tänne tarvitaan kaikkien alojen osaajia. Meillä on täällä tosi mukava nuorten suomalaisten virkamiesten yhteisö, mutta tänne tarvitaan meitä lisää. Koko ajan aukeaa uusia paikkoja. Olisi tosi hyvä, jos näitä saataisiin täytettyä mahdollisimman paljon suomalaisilla osaajilla. Mulle tämä on Euroopan sydän.